Mä rakastan fudista. Mä rakastan putista. Mä rakastan futista. Niin mäkin. Jag älskar fotboll. Mä rakastan futista. Jos säkin rakastat jalkapalloa, Kuvaa meille video. Video. kerro siinä, mikä fudiksessa on parasta. Parasta. Tai siisteintä. Tai makeinta. Se voi vaikka olla mun maali. Ei kun mun maali. Ei kun mun. Tai joku sun oma hieno suoritus. Tai mitä tahansa jalkapalloon liittyvää. Kaverit, muistot tai kisastudiot. Pelireissut. Tai pelimatkat. Paras tarina voittaa koko perheen VIP-paketin Huuhkajien Ukraina-matsiin kesäkuussa. Matkoineen. Ja majoituksineen. Lisäohjeet löydät Palloliiton sivuilta. Täältä. Täältä. Kerro, mikä on futiksessa kaikkein kivointa. No tietty mun maali. Ei kun mun. Jos säkin rakastat jalkapalloa, Kuvaa meille video.